No niin. Tervehdys arvoisat katselijat siellä toisella puolella. Ois uusi video tässä näin. Tosiaan tää on nyt tällainen esittelyvideo. Eli kerron kuka minä olen. Eli siis olen Jere täältä Itä-Suomen Pohjois-Karjalasta Joensuusta. Ja olen olen vuosimallia 2004 ja 19-vuotias ja pituutta löytyy sellainen 184 senttimetriä ja omistan ruskeat silmät ja ruskeat nappisilmät ja jätetään nämä tekniset tiedot pois, ei ne kiinnosta ketään. Tosiaan opiskelen tuossa Luovissa, Joensuun Luovissa. Ja kohtaan se siirtyy tuonne Karsikkoon. Niin opiskelen siellä puhtaus- ja kiinteistöpalvelua. Voiko se perustutkinto vai mikä se on? En muista, koska en pidä sitä asiaa niin tärkeänä. Ja sitten harrastan kuntosalilla käyntiä silloin tällöin. Ja on kaikenlaista harrastusta. Tää tubettaminen, tai ei tätä voi sanoa harrastukseksi, koska mä teen tosissani tätä. Mä editoin videot parhaani mukaan, yritän parhaani tehdä kaikkia. Kuvan kameralla ja panostan näihin kaikkia. Tää on ihan niinku, tästä saan iloa ja tää on tosi mukavaa ja sitten tää on myös tosi mukavaa tekemistä. Sitten mun unelmiin kuuluu, että mun unelma aina nuoresta lapsesta asti ollut noin minkä ikäisestä asti. Vitosluokalta asti niinku ollut. Tein ekan tili ja sitten kuvasin mun surkealla kännykällä jotakin ja sellaista ja siitä asti ollut unelma ja nyt vihdoin kun mulla on tää hyvä kamera tai niinku ihan kohtalaisen hyvä Canonin järjestelmäkamera niin kuvannut videota nyt tässä. Nyt on jo YouTubessa niin on 6 videota mitä on kuvannut tällä. Tosiaan tässä on laatu, kun mä katson itseäni, niin kaikki näkyy selkeästi ja ei ole mitään sellaista niinku blurria tai sellaista epäselviä kohtia. Vaikka toki eihän tämä kamera ole parhaimmasta päästä ja eikä ole tarkoituskaan, koska vasta aloittanut. Mutta sitten kun niitä tilaajia alkaa olla enemmän, niin kyllä sitten niinku hankin jo parempaa kameraa. Pikkuhiljaa sitten kun tätä tilaajia on enemmän. Ja on saavuttanut jotain tavoitteita, että pääsen niihin tavoitteisiin. Tämä minun kamera, niin tässä on vain tarkennus, ne 9 pistettä, kun Canonin tällainen ihan ammattikamera, niin siinä on jo 5000 pistettä tarkennus. Niin se on jo ihan huimaa luokkaa. Tosiaan kyllä tämä kamera kelpaa nyt alkuun. Sitten joskus päivitän parempaan. Ollut tyytyväinen tähän kameraan, mutta siis
unelmista tosiaan tää tubettaminen on ollut unelma aina. Ja sitten tietysti oman yrityksen perustaminen on iso unelma myös. Ja sitten valokuvaus ja tällaiset siistejä juttuja halusin tehdä. Että joo, sitten. Tosiaan mä täydetän tuota mun tietokonetta. En tiedä mitä mä nauran. Anteeksi. Tosiaan luovissa opiskelen ammattia. Ja voin vahvasti suositella luovia, jos se on sinulle hyvä. Minulle se on ainakin ollut ihan hyvä ja sellainen, mistä voi olla kiitollinen. No niin, minä ikäni jo kerroin teille 19 vuotta. Ja tosiaan parisuhdestatukseni on, että olen sinkku. Ja niin. Ei siinä niinku ihmeempiä. Tässä muutamia tästäni en keksisi, vaan kertoisin ihan rehellisesti. No siis tarkoitus aloittaa uusi harrastus tässä joskus. Ja niin sellainen kamppailulajiharrastus olisi tarkoitus aloittaa tässä joskus ja sellainen japanilainen laji, missä keskitytään itsepuolustukseen ja itsensä suojaamiseen ja sitten tällaista. Ei siis ole kyse kenenkään vahinnoittamisesta, vaan justiinsa itsensä puolustamisesta tilanteissa, joissa voi olla riski kuoleman vaaraan. Ja sitten. Ottakaa mietin, mitä muuta minä itsestäni oikein keksisin. Tosiaan. Niin sitten mulla on tuo autokoulu menossa. Tosiaan autokoulu käyn tuossa Käpillä ja voin vahvasti suositella. Itellä olisi vielä vaan kertausta liikennesäännöstä ja tällaista. Tää on vähän pitänyt taukoa, mutta kyllä tässä on koko kevät aikaa. On niitä opetella liikennesääntöjä ja kaikkea sellaista. Ja sitten tosiaan eli autokoulu jutut menossa ja sitten tuohon viereen aukeaa uusi kuntosali, tuo Energy, niin siinä pitäisi käydä varmaan ja sitten kuvaan settiä sieltä kun treenailen siellä. Tosiaan nyt olisi tässä seuraavaksi vuorossa tällainen arvostelu, tällainen vitamiinivesi. Näettekö? Vitamiinivesi, joka sisältää muun muassa sellaisia aineita kuin vettä, hedelmäsokeria ja sitten näitä peruslisäaineita. Sitruunaa, musta herukkaa, kofeiinia, jotain vitamiinia levinä ja 2 vitamiinia ja mua kiinnostaa mitä aineita tässä.
No ei varsinaisesti. Paljonkohan tässä on sokeria sitten? Olevina 4 grammaa vaan. Ja tässä on kaloria vaan niinku 85 kaloria. Tosiaan tämä kofeiinipitoinen vitamiini, foliohappo, vadelman makuinen. Korkea kofeiinipitoisuus, vähäkalorinen juoma. Laita sellaista. No maistellaan sitten tätä. Oikein tälleen. Ja näissä on aika mielenkiintoinen tää korkkisysteemi nykyisin. Sitten maistellaan. Hyvin sellainen vadelman maku tulee tässä esille, mutta ei mitään niinku, ei ole hapokasta eikä väkevää yhtään missään suhteessa. Jos on vadelmainen maku. Ei maistu niinku mikään. Vaikka tässä on niitä energiajuomia, jotain aineita, esim. Niasiinia ja näitä. Mutta silti tää ei maistu pahalta. Tää on niinku yllättävän hyvän makusta. No vadelma tässä maistuu, ei mitään muuta. Siitä on varmaan. Näistä en tiedä. Vesihän sitä on paras juoma mitä on olemassa, mutta vähän maistaa tätä. Ja tosiaan on tässä, että ei suositella raskaana oleville tai imettäville kofeiinin määrä vastaa yhtä kuppivista kahvia. Ja tässä on kofeiinia. Tiesin, että tässä on kofeiinia, mutta kello on 21:13. Eli 13 yli 9. Ja juon tällaisen kahvikuppillisen määrän kofeiinia. No ei siinä. Saa nähdä miten nukuttaa. Huomenna olisi aikainen lähtö Polvijärvelle. Tosiaan. Mikä siinä? Sehän näkyy kohta. Ja tosiaan varmaan makuja. Tässä maistuu vadelmaa. Ei mitään niinku. Ja varsinkin kun tää on kylmä. Jos tää on lämmintä, niin saattaa olla mielenkiintoinen maku. Ja tässä on tosiaan näitä D-vitamiinia, E-vitamiinia, sitten B12-vitamiinia ja magnesiumia, sinkkiä, seleniä ja vaikka mitä happoa. En muista paljon tää maksoi, olisiko tää ollut pari euroa tai ollut tai enemmän. En yhtään muista. Mutta arvosanaksi antaisin 5/5. Tää on sellainen suorastaan. Voisin tätä kesäisenä päivänä vaikka rannalla juoda alkoholin sijasta. Tosi sellainen pehmeä ja yllättävän raikas. Ei tässä maistu mikään muu kuin vadelma oikeesti. Kyllä
voisin suositella, että tätä jokaiselle ennemmin tätä juoru jotakin energiajuomaa, vaikka tässä on samoja aineita ainakin osa. Mutta 5/5 makuu ja ihan siisti. Ihan siisti, ja tää pullokorppisysteemikin on ihan siisti juttu. Että itellä aina ollut olemassa, että kun sä avaat sen pullon ja tää korkki on sulla toisessa kädessä, niin mä myönnän mun rikkeen. Mä oon heittänyt sen korkin menemään aina. Vakava asia. Luonto pitäis... Oottakaa nyt. Niin luontoon ei pitäis päästä. Voi vittu sun. No ei niitä vittu pääse sinne vittu luontoon, jos sä et vittu heitä niitä sinne. Niin nyt kun on vastuullinen aikuinen kuteri, niin en heitä mitään muovia sinne. Niin ihan oikeesti, laittakaa ne roskiin. Niin tää on hyvä nyt, että tää on tässä pullossa kiinni, niin tätä ei voi heittää minnekään. Joten tosi hyvä juttu. Mutta joo, tosi hyvä tää. Voin suositella. Tosiaan. Mulla on tällainen hieno vihko. Näettekö kissa? Joo. Tänne kirjoitin vähän muistinpanoja. Mistä aiheesta puhutaan? Ja näin. Tosiaan nyt olisi tarkoitus mennä huomenna Polvijärville ja sen lumihommia ja moottorisahausta. Siitä ehkä voin kuvata videota teille, jos sattuu sellainen kohta tulemaan, että saan kameran, kun mulla ei ole sitä kameran jalkaa vielä. Tilaan sen ehkä tuossa huomenna kameran jalan, koska ei oo. Ja semmoista. Ja sitten ostan tuo ihan oikein Agape Premiere Proon editointiohjelman. Mutta joo, eli siinä heti tässä päättää videota. Video on valmis. Mä lähden nyt helkattiin. Joten hei. No vittu, en minä mennyt vielä vittu mihinkään. Mä oon edelleen täällä teidän seurana. Kunnes kuolema meidät erottaa. No ei vainaskaan. Ei saa olla liian vakava. Joo. Muistakaa tilata kanava ja tykkää videosta ja kommentoi, kerro MP, kerro mitä mieltä olit tästä videosta ja kerro vaikka mitä mieltä olet minun upeista komeista silmistäni. Ja muista tilata kanava ja muistakaa, että kun 1000 tilaajaa tulee täyteen, niin arvon jotain hienoa ja kallista teille arvon tilaajille. Joten muistakaa tilata kanava ja kertoa myös tuttaville kavereille ja jakaa vaikka minun kanavaani, että saa se 1000 tilaajaa täyteen, niin teidän tilaajien kesken arvon hajuveden. Mutta joo, se on morjens. Jäti kuittaa ja nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!